No niin, ja se olisi taas makkaratestin paikka. Ja tällä kertaa olisi testissä sitten grillimaisterin Frankie's Bratwurst, perinteinen Bratwurst ja chili-versio. Että tällaisella mennään sitten tällä kertaa. Ja saan sitten nähdä, minkälaisia nämä on. Frankie se lienee tarkoittaa frankkilaista, mutta kuitenkin. Ihan otetaan ja maistin nämä sai tosiaan mukavasti väriä paistellessa. On tulla silja hieman, mutta ei sitä kyllä mitenkään hirveämmin tästä voi mennä jalustalle nostamaan. Hyvä bratwurst kuitenkin. Ja kaipa tuolla seassakin sitten chiliä on. Jotain punaista räpelää siellä on. Mausteita. Täytyy sanoa, että nämä on kyllä ihan hyviä bratwursteja taas kerran. Minä yleensä kyllä pidän bratwursteista. Tai tässä nyt on tietysti se. Mitäs täällä sitten muuta? Katsotaan sitten sinapin kerran, mitäs pirua täällä muuten oli. Tippui. Jaahas. Mikropiirejä. Joo. Eli auran sinapilla mennään. Tosiaan tämä auran tulinen sopii näihin ihan mukavasti. Täytyy sanoa, että nämä on kyllä taas hyviä bratwursteja. Ei voi muuta kuin todeta, että kyllä näitä mielellään mutustelee. Katsotaanpa mitä paketti näistä kertookaan. Tulinen bratwurst, no ei näitä kyllä tuliseksi voi sanoa, mutta kyllä näissä chiliä on. Mutta se on hyvin minun mielestä kyllä aika mieto. Mutta toisaalta saattaa olla, että minä olen noihin mausteisiin jo niin paatunut sitten, että ne ei hirveästi herättele. Joo, eli paketti kertoo lihapitoisuus 91%, alkuperä EU, rasvaa 26 grammaa, ja kyllähän sen tästä huomaa jo lautaselta, että tässä lautasellakin on rasvaa. Ja mehukkaitahan nämä on. Mutta se rasva pysyy tuolla massan seassa aika hyvin kuitenkin, että se ei, niin kuin joissain makkaroissa, jossa on tämän verran rasvaa, niin se oikein valuu sieltä ulos, mutta ei näistä nyt sentään kuitenkaan ihan niin. Lähinnä tuossa lautasella hieman ja hyviä kyllä. Mukavia mausteisia bratukoita. Tosiaan, missäs mä olinkaan menossa? Eli tuolla hiilareita 1 gramma, proteiinia 14 grammaa, suolaa 2,1 grammaa. Ja valmistettu Saksassa. Houdek Arsberg. Ja energia tuolla on 295, eli 295 kilokaloria sadassa grammassa. Ja kun paketti on 350 grammaa, niin mitä siitä tuleekaan? Kuusi makkaraa, niin se on pikkasen alle 60 grammaa per makkara. Ja jos sitten kaloreita miettii makkaraa kohti, niin puolet tuolta, sanotaan, että 170-175, siihen välille varmaan menee nuo kilokalorit. Ja täytyy sanoa, että nämä oli taas ihan mukavia pratukoita. Näitä kyllä syö ihan mielellään. Ei ehkä parhaimpia pratukoita, mitä tullut syötyä, mutta ei todellakaan myöskään huonoimpia.
Varmasti voisin toistamiseenkin tarttua näihin. Ja mitähän näille arvosanaksi? Sanoisin, että 3,5. Ihan hyvää bratwurstia. Ei näistä voi kovinkaan hirveästi valitella. Tässä on muuten hieman enemmän chiliä. Se tuntuu hieman enemmän lämmityksenä. Eli taitaa hieman vaihdella tuon chilin määrä täällä makkaran mukaan. Tässä tosiaan huomaa hieman kitalaisa lämmittää ja tuolla suun takaosissa. Mutta ei mitenkään valtavasti. Juu, ihan hyviä makkaroita on Lidli tälläkin kertaa onnistunut hankkimaan. Mut juu, eipä sen kummempia tällä kertaa testistä. Palataan taas asiaan jossain vaiheessa. Hyvät päivänjatkot.